3, 2, 1, mene! Moro, Saara täällä. Ja se olisi varmaan kesän viimeisiä hyppykertoja. Huomenna alkaa työtkin, jatkuu loma ihan lopussa. Mutta ei se mitään, täällä ollaan ja täällä on messis tänään. Ketä meitä on täällä? Tommi Aanatan. Tommi, Mallarikalla videolle tuttu. Mallarika Tommi. Nino, sama homma. Teemukin vanhoit videoilta tuttu ja uutena kasvana. Jep. Tai ei varmaan kauhean uutena, mut Kasper Kumpulainen messis. Sama mies. Sama mies, tuttu mies. Kasper näyttää vähän nää tänään, että miten näitä hyppyjä tehdään ja me muut koetaan sitä vähän perässä, eiks niin? Niin. Se on näin. Onks se hyppykoulu? Se on Kasperin hyppykoulu tänään, eiks niin? No, niin kai sit. Niin kai sit. Vettä sataa, keli joku morsian. Täällä on hyvä jengi kasas, lähdetään sentään. Nino, mikä se eka hyppy on? Kartsa. Ai. Kai se on pakko. Ja antaa mennä. Miltä tuntuu tälle ensi hyppyjen jälkeen, nyt on muutamat hyppyt? No nyt on ihan hyvä fiilis, että ollaan aika aikaisen liikenteessä, paikat on vähän jäykkänä. Ollaan oltu hyppyä aika paljon viime aikoina, mutta nyt alkaa vähän virkeytyä ja vetreytyä, niin kyllä tästä. Joo. Kyllä kohta lähdetään sendaan niin tupliin vielä. Onks jotain sanottavaa faneille? Kiitettävää. Kiitos, että ollaan aina mukana messissä ja kiitos tuosta ja näin. Kiitos. On pakko tehdä. Jaa, ihan nätti toi breikki. En tiedä kyllä iteltä lähteekö. 3, 2, 1, menee. Nyt mennään. Oi, aika hyvä, aika hyvä. Aika hyvä, aika hyvä. Tommonen pikkukäppi ois, mutta... Sillä lailla, jos pääsis tosta noiden oksien välistä. Latva, joku oikein. Ootko nähnyt ennen tollasta? Ei vaan hullu. En oo kyllä ikinä nähnyt tollasta settiä kyllä livenä. Sairas jätkä. Nyt vaan perässä. No, katotaan. Siinä on vähän olis tollasta. Mitä ois? Oltiin vähän mental blokki. Oltiin pari metriä ylitettävää. Että... En tiiä. Jos mä teen teksaa. Joo. Oikeesti. Ai. Ok, tässä on tilanne nyt. Äijien pitäisi hypätä tän yli. Tän gapin yli. Mikä temppu se oli? Teemu heittää mikä? Superman voltti. Meillä on vähän Supermanin voltti sit. Neitsi ei osaa sitä, niin mä heitän voltti satasen. Joo, ja nyt KPS, kumpi vetää ekana? Kivi, paperi, sakset. Ei! Kivi, paperi, sakset. Ei! Oi! Kyllä voittaja päättää. Voittaja saa päättää. Mä menen aika. Okei. 3, 2, 1, menee! Aika hyvä, aika kova! 3, 2, 1, menee! Ei! Ai että! Mitä sä osaat Kasperin hyppykoulu? Kyllä lähtee ihan uutta settiä heti. Ihan sairaan. Oi että. Meillä on hyvä opettaja. Todellakin. 3, 2, 1. Menee! Yritys kakkonen. Äsken mä vähän pannutin. Mä en tiedä mitä mä lähdin vetämään hiljaa. Päivän ekat pannut. Kyllä se joku kuuluu vetää. Se oli tällä kertaa mä. Ja nyt löydetään uusiksi, ettei jää mitään kammoa. Tupla gaineri, kyllä se on. Eli ulospäin voltti suomeksi. Tuplana. Thank you.
päästä painetaan menemään tutun Mallorca kolmikon kanssa, jos muistatte. Nyt mennään kattoo korkeampia spotteja. Tänään lähtenyt ihan hyvää settiä. Nyt mennään kattoo vielä mitä lähtee. Meitsi on tästä kerran backerin sendannu. En tiedä lähtisikö tänään, mitä Nino kartsaa kuumottaas. Tää heittäminen tästä, mutta Ja mieltä ootte, olisiko se ihan tervettä touhua? Se on aikamoinen riski. Muistakaa aina olla ihan varovaisia. Jos mä sen vedän, niin Mika Harden, sun on pakko niinku approvaa, mutta se on kova. Vedät se vaikka pikku kerran sen ekan, niin sä voit oikeastaan avaa sen välit vaikka näin. Ja sit sä voi spottaa sen niinku jaloille. Ja mä sen spottaa, niin venyttää ja käy. Teemulla on aika vakava ilme, mitä on lähdössä. Dup halfia mietin, mutta en lupaa. Jos sä teet sen, niin pitäis mun tehdä jotain muuta. Kyllä musta tuntuu, että Kasperilta voi odottaa jotain aika sairas settiä. Kattoo nyt. Oli hieno tuntea, ei vaan. Se menee hyvin. Sä oot kartsamestari. Jees, saat. Se oli pirun tiukka. On pakko tehdä se. Se on pakko tehdä. Jes! Hyvä! Kuinka karkea tuli? Let's get it! 3, 2, 1, mene! Mitä? No näkyyks tässä kamerassa 4 metriä gappia, korkeustaan kuin päälle 18-19. Toi oli hullu. Ihan sairaan. Me tehtiin kartsat 18 metriä, vähän vähän 18 metriä. On se kova. Mä en ois ikin uskonut, että mä tuun heittää niin korkeat kartsaa, mutta tällaisen kartsamestarin kanssa kun lähtee hyppiin, niin ei siinä voi muutakaan. Taisi olla kyllä meidän hyppi tässä. Oli, oli. Joo, vähän meinaa rinnas tuntuu, ettei enää henki kulkee. Mullakin porkku. Mut kyllä hyvä fiilis on kaikista huolimatta. Kyllä on ollut hyvä hyppykoulupäivä tänään, toivottavasti tulee osa kakkonen vielä joku päivä. Ja... Tulee varmasti. Kyllä ehdin. Yes. Hei, toi oli ihan sairas. Kiitos Kasperi, kun tulit messiin tänne. Tai pyys messiin. Ihan hullu settiin lähtiä. Tää oli oikein hyvä kalliohyppykoulu. Kyllä. Äijät on tyytyväisiä. Kaikki veti jotain uutta, eikö se näin ollut? Hei, kiitos äijät. Se on aina hyvä puskea toisia eteenpäin. Joo, tää oli just siitä. Pistäkää Kasperin kanava tilaukseen. Kasper Kumpulainen, kyllä. Ja tää hypyt taisi olla tässä, eikö se näin vähän? Joo. Oli hyvät sessarit, kyllä. Lähdetään himaan, se oli siinä.